Mä laitan tän toisen kameran kuvaa suojata. Toisella sitten yritän kuvata sitä kopteria siis. Kun mä oon älä nyt tuolla sitä akkoa, kun mun pitää saada kamerat viritettyä. Jooko. Kun se ei kestä niin kauaa kerta. Nyt mä oon valmiina. Muistitko sä laittaa sen kuvaamaan? Kun säkin läksit sitten no, siitä. Niin, tule, tässä on tämä kone sinulle. Jaa, kun mä rupesin sitten jotain sihvettelemään, että mitä se pii, mutta se onkin se saakelehärvi. Mä luulin, että toi kamera alkoi piippaa. Joo, nyt on sitten ensimmäinen akku tyhjä. No niin. Ensilento suoritettu ulkona. Tämä nyt ei oikein toiminut, kun se on vähän vielä harjoitettu. Totta kai.
Jopa sä joudut jotain harjoittelemaan, ettei se heti suju kuin vettä vaan.